kohtalaisia kusia paskas. No niin, terve taas kaikille ja näköjään täällä Jani heti vittuille alkuun, antakee anteeksi. Näköjään pahalla päällä, kun vajettiin sinne auton kyllykkeen. Sen kyllä niinku ymmärtää, että jos niinku teidänkin auton päältä ajaa tämmönen paskareikka, niin kyllä se vähän varmaan niinku saattaisi verenpainetta nostattaa, mutta että tuolle rupeaa haukkumaan sitten oikein, voi voi. Joo. Näytäpä vittu vielä kerran, tässä saatana sorkeen. Näköjään kauppa on kiinni tässä näin ja paljon se kello nyt onkaan tässä Peräjärvellä, onko se ees? Se on niinku 6:30 ja nyt en niinku ihan varma oo, että tiedätkö sen kaupan olla 8 auki lauantaisin vai 6? Niinku siitä en muista kyllä. Katsotaanko se pyörä täällä. Joo. Ei oo Teemo enää paikalla. No, eikä sille mitään nyt voi. Niinku miten leistä tuon pupin laita, että aukiko se tänään. Lauantaina ei oo pupi auki, niin ois aika pahaa. Mutta tänään lähdetään hakemaan tuon satsumaa. Niinku vihdoinkin sitä huollosta. Nyt on tuo kuulantti, sillä saadaan niinku täytettyä se säiliö ja tämmöstä. Eli tänään haetaan satsumaan, sitten katsotaan sen jälkeen, että mitä ruvetaan tekemään, vai tehdäänkö yhtään mitään. Nimittäin on ollut sen verran kiire tässä. Nyt tässä niinku ihan just tällä hetkellä tulin kotiin, niin rupesin nauhoittamaan suoraan. Ollut sen verran kiire, niin varmaan tuo huominen video, siis huominen, tämän päivän video formula, se siirtyy niinku maanantaille. Nyt ei vaan niinku niitä aikaistaan nauhoittaa loppuun mitenkään. Ja piti tuo Forsakin nauhoittaa, mutta nyt kannattaa aika nyt aloittaa tässä. Se siirtyy ensi viikolle sitten, eli formula tulee huomenna maanantaina kello 6 illalla ja Forsa varmaan sitten alkuviikosta. Niin kaikki on sitten tyytyväisiä. Välillä on tälle, että kiirettä on, eikä kotona olla ja sitten muutenkin oi. Tuossa perjantaina väsyttiin niin jumalattomasti, en tiedä minkä takia. Nukuin paikkari, sen jälkeen nukuin vielä melkein kello ympäri. On se kumma homma. Vaikka en oikeastaan niinku mitta tehnyt sinä niinku tuossa torstai perjantaina aikana silti hirmu väsymys iski. En tiedä mistä johtuu sitten. Varmaan niin paljon tehnyt videota, että ei ukko enää kestä, ei pää kestä millään. No kyllä kestä, ei mitään hätää. Nähdään tulla korjaamolla ja katsotaan sen satsuma sitten kuntoon ja lähdetään vetämään poispäin. Ai niin muuten, nyt täällä varmaan kello on vasta 6 aamulla ehkä. Ai joo, nyt törmättään. Mitä ihmettä se lenti. Otti muuten pikkusen paku ilmalentoa tuossa. Näittekö? Saattoi muuten vähän sattua tuo leuka tuota kuskia. Niin ei täällä muuten nyt ilta ookkaan, vaan täällä on nyt aamu. Siksi se kauppa ei ole vielä auki. Aamu 6:30, niin eihän se tietenkään sitten, kun se auki vasta 10 aikaan, niin olin taas väärässä. Näytti, että olisi ollut ilta, mutta ei ollut. Nyt se lähti tuonne menemään, katokkeen. Ei oo mitään sattunut. Sinne lähti keula ihan varmaan rutussa. Joo, semmonen hieno kolari. Nyt on niinku tuommoista ennen nähnyt, että voi tapahtua, että se auto lentää tuolleen kuperkeikka 10 kertaa ainakin. Oli niinku aika mielenkiintoinen ilmalento. Nyt niinku tehdään toinen testi vielä, jos löytyy vastaan tuli ja kukaan uhrautuu meille, niin ajetaan senkin yli. Tuolla on joku ainakin. Onko tuo liikennemerkki vai onko tuo kuollut kuski? Mikä lie? Onko tuo vaan tuo puu alaosa tuossa näyttää, että se olisi joku, ei sillä kyllä mittaa, mutta täällä on poliisi. Eikö joo, se on tutka nytte, jaahas. No vaan, että niinku puhallusratsi on tässä kohdassa, enpä tässä niinku nähnytkään ennen tätä. Aika omituinen kohta kyllä. Joo, täällä on poliisit lauantai aamuna niinku tutkaamassa rattijuoppoja, onneksi en ole kyllä mitään juonut nytte. Ai jää, täällä pellon vieressä, mikäs täällä on töissä ollessa. No, nyt pysähyttää ja on varmaan tämä se, kenelle pitää antaa se puhallus. Ainakin näin uskoisin. Ja nytten ei tehdä sitä virhettä, että mennään sen ukon lähelle, vaan ollaan tälleen kaukana. Näin. Miltä se näyttää? Lähtää ainakin tulleen.
Keretäänkö, keretäänkö? Nyt se lähti karkuun, tuo se suuttu, joo. Nyt tulee tämä Peräjärven Terminaattor 2 täältä. Latailija on kyllä äijä, eilen laitettiin sen pussia. Valiko se eilen? Taisi olla tuolla joku auto sitten metässä. Nyt tulee sitten tuo rekka tuolta. Joo, mutta meidän on nyt aika lähteä eteenpäin taas. Selvittiin tästä ilman sakkoja. Tosi niinku hyvin. Ei ollut lähelläkään tällä kertaa. Ja jos nyt pääsis niinku ilman pysähtymättä tuonne korjaamolle. Oi nyt tulee tuo Teemon poika. Oi! Se kuoli sinne. Hei hei. Ja muuten sinä et nähnyt yhtään mitään. Ei se nähnyt, se on tyhmä jätkä. On tämä paskareikka mun aika raketti, kun tuolle vettä auton keulaan, niin ei jää mitään jäljelle. Ja niin kun meillä on vyötkin, niin ei satukaan meihin enää. Niin kun ennen tässä saattoi kuolla joskus vahingossa pukas, niin... Tää vöitä ei ollut, niin ajoi joku päätä, niin itekin saattoi kuolla sitten. Ja varmaan vieläkin voi kuolla jotenkin. Nyt tulee toinen auto vastaan, se ihan väärin nähnyt. Joo. Tuo on sitten varmaan... Tuo Teemon serkkupoika, ajetaan senkin päältä. Ei mitään hättä. No, eikö tuli kesää mies, joo. Hyvää kesää vaan sullekin. Nyt siinä on meillä uusi keulamerkki. Tuommoinen, onko tuo Opelin paska vai? Helveti Opelin sen keulassa kiinni. Ne muuten taas ihan oikeesti tuon kiinni nyt. Eikö nyt se lähti? Ui, mikä elokuvaamainen liike. Semmonen. Ja nyt tulee seuraava, eikö olikin tuo pussi tuolla? Nyt te päästään perille ja... Vähän niinku epäilyttää ton Satsuman tilanne, että niinku... Miten se pelittää sitten? Onko säädöt ihan päin pyllyä kaasarin osalta vai... Onko ne oikein? Ja sitten öljystä mulla ei ole mitään tietoa, onko sillä öljyä edes koneessa? Ai, nyt pomputtaa. Nyt on pomppufiilis. Niinku munamies sanno, vai kuka se oli? Nyt joutta jo vyötkin ottaa pois. Eli tämä nyt paskarikka jää tänne. Niinku varmaan arvaatte kiinni. Näin. Ja sitten ruvetaan tuon Satsuma laittamaan ajoa kuntoon. Ja haastalla on tämäkin tippunut. Se on seiskalla kiinni, eikö ookki? Ei mene yköisellä tietenkin, vaan pitää niinku toinen yritys vettää. No niin. Miksi se nyt ei mene tähän? Jahas. No voi hyvää sylvisentää. Onko se nyt niinku jäänyt se mutteriste kiinni tuonne? Noin, pakki auki ja... Sitten 7 millinen ja... Nyt muuten mulla ei ole yhtään modia päällä. Niinku ihan testimielessä vaan, että miltä tuo FPS näyttää. Se on vähän parempi. Mutta ei niinku paljon. Ootin enemmän kyllä. Kiinnikö jossain tässä? Jahas. On kyllä nyt tavallaankin aika vaikeesti tehty. Miksi tämä ei mene kiinni? En kyllä osaa itse sanoa kyllä tähän. Tämä varmaan jotenkin pukittaa tässä. Ei se mene, antaa sitten olla. Että noin vaikeeks on tehty tuon, niin mikä siinä. Laitetaan sitten kiinni, kun tulee pakoputkin paljon niin käy, että voi laittaa kiinni. No päivä Teemo, mitä ukko? Siinä on Teemokin meidän konepellissä. No niin, nytten. Määrä reikä. Täällä on tämä radiaattori, mihin laitetaan vähän nestettä. Ei tuo kone sitten leikkaa ihan heti kiinni. Noin. Tämä täyteen vaan tästä ja sitten lähettää tuonne kylälle päin vähän testattaa autoa käymään Teemon kaupalla
En kyllä tiedä minkä takia, varmaan käy vaan haakumassa päätä Teemolle ja... Sitten ehkä mennään kotiin nukkumaan ja jakso päättyy siihen. Nyt niinku sen verran väsyttää nyt tällä hetkellä ja äänikki meinaa lähtee ja... On tämä elämä rankkaa. On tämä niin rankkaa, huhhuh. Ja sitten peukut pystyttää autossa öljyä. Tää meillä ei oo ylimääräistä nyt vai onko? Oo, elikkääs. Turokiivettä, serkkupoika. Joo. Miltä näyttää lämmöt, tai niin, no seokset siis, vähän kyllä on korkealla. Joo. On nimittäin pikkusen korkealla, sui, joo, ne on pakko säättää. Tuolla autolla voi minnekään lähteä muuten, tuolla nimittäin saman tien leippoo kiinni. Jaahas, pientä lisää hommaa sitten. Ikkäs meisseli kättejä säätämään vaan, ja tämän kasrin kanssa on vielä vaikeempaa. Siinähän on niinku ruuvoja varmaan 100 kappaletta, mitä pitää tällä säätää. En muista yhtään kumpaan suuntaan. Niinku tuossa päälläkö ne on? Joo, 1, 2, 3, 4 kappaletta. No laitetaan randomisti jonnekin päin näitä. Niin kun katsotaan nouseeko ne vaan ei. Noin. Taaksepäin. Mitäs nytten näyttää? Varmaan 20. Testataanpa. Hyvin nousee. No, ehkä se nyt on riittävä. Niinku selvii parantaa, kun käy vähän ajamassa ja seuraa miten ne nousee sitten. Nytten näyttää ihan hyvältä. Mutta niinku veikkasin, että vielä pitää säätää ylös tai alas. On muuten autossa potkua nytten. Aivan järjetön määrä. Joo. Niinku vitrutkin löytyy. En kyllä osaa tuota nappia paina, kun varmaan lähtee mäntä kolmonen irti saman tien. Hyvin kääntyy auto ainakin niinku molempiin suuntiin. Kulmat on säädetty oikein, se on hyvä huomata. Nyt sitten lähetään. Kukkelemaan, mitenkin tämä paska kiihtyy. Satsuman paska. Hyvältä näyttää. Paljon on mitta 120 nytte. Näin. Ja se täällä vettä poliisi. Ai niin se ratsi jää täällä vieläkin varmaan. Vai lopettiko se nytte? Ja tulee Opeli vastaan. Vaanko tuo poliisi? Ei. Ei tuliko tuo saappi? En tiiä. Kuka lie? Kesämies. Nyt näyttää pahalta. Sillä on poliisit ajetaan muuten tutkan läpi ihan täysiä. Meillä on sen verran kovaa peli, että meillä on nyt varaa vettä karkkuun tästä. Jaahas. Rajoti on sitten pohjassa nytten. Tämä ei kulje tämän kovempaa. Se on aika huono homma. Ai miten kovasti huuttaa kone. Niinku varmaan kuulet, että rajoitin tämän vasten pieksee. Ei kuulosta tosi todellakaan niinku hyvältä. Ai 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 ai, mitä ääntä pitää. Elää huuvan näin kovasti. On pakko jarruttaa tähän mutkaan vähän, niin ei mene tuonne naapurin pellolle tämä auto. Mutta tuo naapurin Seppo varmaan suuttaa. Tää on jahas poika on niinku kyntänyt ton pellun ilman minun luppaa sitten. Ja nyt pitää sitten muistaa kääntyä vasempaan päin, Teimon kupalle. Ja poliisi jäi tonne haukkomaan henkestä, kuka sitä meni ohi. Oliko se Paul Valkeri vai kuka sitä veti aamuna ohi. Ai, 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 ai. Nyt muuten se poliisi voi tulla tänne. Hypäättää autosta pois, että ei kuolla. Tälleen puskaan piilo, nui se vettää tyhmänä ohi. Lälälälälälä, nui. Sinne jäi. Joo, semmonen karkuajo. Mutta niinku auto kyllä toimii tosi hyvin. Mutta vähän huuttaa liikakö, että tuo änkkä paikallaan. En niinku tietysti, että kuulitteko mun ääntä ollenkaan tästä läpi. Ei varmaan kovin kovasti kuulu. No, päästi ainakin perille nytten ja...
sitten ihan sille, että kukkelan tämä laittaa uudestaan paikalleen. No, ottihan se kätteen. Sitten pitää sovettaa peli vielä. Jos sattuu peli kaatumaan, niin meillä on save tallessa täällä. No ei se vaan mene siihen. Ja huomaa, että ei mistään. No antaa sitten olla siinä. Ai, teemokki on tullut kaupalle. Pyörä on ilmestynyt tänne. Ai jääkö suuta kuivaa. Voi voi voi. No, toivon mukaan aina kestää vielä pari minuuttia, niin saadaan jakso sitten päätökseen onnellisesti. Ei tarvi ruveta räkiimään tällä videolla. Tuolla näkyy mittari. Vilahti 120, epä on enää. Ja mitä syyt tämän suhteen sitten? No nyt se menee. Noin, kiitos. Eikö mitä se Teemo nyt sanoo? Onko se paikan päällä? No onhan se täällä. No päivä. Ja tihkit koneeseen. Mitä se vanha ukko täällä tekee? Onko tullut kaloja? Oot kyllä pilikillä käynyt. Eikö aina nyt on kesää? No vähän sitä pilikkiä kesälläkin siis venneestä. Pohjapilikkiä. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Ai jaa. Välillä se paistaa aarinko. Sitten välillä suottaa vettä sattu. No niin just. Ja sitten sen jälkeen taas paistaa aarinko. Ja ai niin. Yölläkin on pimmeä, niin siltikin suottaa välillä sattua, vaikka on pimmeä. No niin. Vaikka kesää, niin ajattelisin, että luulisin, että kesällä paistaisi aarinko, mutta on pimmeä öisinkin. Ja sitten, joo, semmonen juttu. Ukkonenkin vähän jyrähti. Olko se niin kolme aikaa, kun minä Virtsalla kävisin? Ei ollut koko kuume aikaa aamulla paukku. Kuulitko sinä, kun se vähän jytisi? Aika kovaa itse asiassa. Taas mennä ihan justissa siitä meidän. Joo, kesin. Kyllä. Niin pamahti sun talon viereen. On kyllä merkillinen kesä ollut. Että en muista, milloin viimeksi olisi ollut. No, viime kesä on aika lähellä. Että silloinkin satoi vettä välillä. Ja no niin, sato oli aika märkä kesää. Kyllä on tämä ollut merkillinen kesä sen suhteen. On. Minkäs merkkinen kesä tämä on? Onko tämä Nissani vai Toyota kesää? Mikä? Vai onko jäätelö kesää? En tiedä. Teema on kyllä niinku kovaa jutustelemaan tuota juttuja. Mä ajattelin, että niinku merkillinen kesä tämä. Vettä ei kulma saa sattaa. Se on outoa sitten. Mutta kiitos Teemalle. Saatiin tupakkaa ostettua. Kiitos ja hellurei. Hellurei ja moi vai etlän kusivana tonne. Elää mitte. Noi. Siihen ois tarvinnut kusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään? Sinne jää kauppias huutamaan vaan. Oho, on tämä kyllä niinku aika älytön peli välillä, kun miettii. Täällä niinku vajetaan vaan kaljaa ja kauppias huutaa viimeistä päivää, että kusta sen päälle, niin niin jos tälleen rupee miettimään tarkemmin, niin onhan tämä aika hassu peli. Ja muutenkin kohta tulee varmaan 300 jaksoakin tää. Ja vielä puuttuu semmonen jotain 30 jaksoa, niin ollaan jo 300 kohdalla. Tiekka on jo maailman ennätys. Päästä ennätysten kirjaan. Sitten niinku tulee se Kinesin se valvoja tänne paikalle, sitten oikein tarkistaa, että kaikki jaksot on aitoja. Joka jakson kahtoo läpi, että joo, nyt on 300 jaksoa, sitten kahtoo ne läpi, no nämä on oikeita, ja sitten saadaan niinku nimi sinne kirjaan, miettikää sitä. Päivää, kämppis. Joo, hyvin puhaltaa. Nyt vähän kai tällä voisi savettaa, kun ei modit päällä. No mennään kaupalle sitten takaisin. Niin kun ensi jakson sit tulee se talomari ainakin päälle, niin asutaan tällä jokeilona normaalisti. Ui, ajetaan varovasti sitä vettä aika pahasti tyhjää kyllä. Niin kun rajoittimille vettä ykkösvaihteellakin ihan kunnolla. No ei jaksa katsoa sitä. Joo. Ja taas tämä lähti irti. Toki sen kuulukin lähti, kun ei sitä niinku ruuvattu kiinni millään nytte. Jaha, syt saat mun auto. Jos nyt niinku päästään tonne kaupan taakse.
Ja ehjänä niin sitten päästään ensi jaksoon taas tekemään jotain mukavaa. Mutta sen verran tii, että huomenna ei tule summerkaaria, koska on itse sen verran jäljessä tässä aikataulussa, niin että se formulaa kuvaa tai forsa kuvaa tai jaana ja sitten niinku muutenkin tauko vähän ykkäpäivänäkin pelistä. Lähetä se taakse ja siinä se on nytten. Latsuman paska. Painu helvetti. Hyvä klapaovitusta kidin nuhui. Edellä on niinku teistä oma merkkiovi, kertokkeepa mulla on. Mutta joo, kiitos kaikille ja tällaista varmaan kahvin keitto ja leppäämään niistä jaksaa taas tehdä videoita paremmin. Siihen asti näkemiin ja kiitos. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä ei odon kautta.